Joo, terve vaan, Harri. Tuota, istu siihen. Ja tuota, tosiaan, niin mikä meillä nyt on päivän teemana, jos näin käyttäisin? No siis tää pemari, minkä mä teiltä ostin, niin se vie 27 litraa sadalle. Ihan matka-ajossa. Oho, jaha. Joo, lähdetään siitä, että siis tuo lukemanahan toisaalta ei hätkäytä. Minua sillä tavalla, no ei, että onhan itsellänikin ollut V12 turposaappi. No mut onhan se ihan eri asia. Me voidaan alustavasti meidän puolelta tosiaan, Harri, lähteä tälle tielle, että haetaan tähän asiantuntijalausuntoa pohjaksi. Niin olisiko se moottori sitten vai mikä siinä? No minä en lähde spekuloimaan tuolla, että onko se moottori, joka syö sitä bensaa vai se auto. Kyllä meillä yleiset tuotteet, jokainen, niissä on moottori, joka syö sitä bensaa. No niin. Ja tuota, nythän tarvitaan ilman muuta asiantuntija. Päällykäinen! Niin tuota, tässä on kaverilla, muistatko, osti pemarin meiltä. Osti pemarin ja nyt on ilmennyt tässä ruokahalussa, ei Harrilla vaan pemarilla, että tuota noin niin hötäsee. 27 litraa matkaa, jossa onko tämä ihan normaalia sun mielestä? Mitä sä näkisit tuohon tilanteeseen? No ei se kyllä nyt ihan normaalia. Se on ihan normaalia, että se hötäsee sen verran. Tuota, onko se tuota niin muuten suorasuihkukone vai? Se on ihan tämmöinen 4-piste suorasuihkukone. Joo, siinä on kato kaasari, se ei ole suorasuihku vielä tuo malli. No, jos olisi vuottakaan ollut uudempi kuule, niin siinä olisi ollut jo suorasuihku. Mutta eihän tuo nyt selitä. Mä katsoin internetistä ihan, että se 8-9 litraa pitäisi olla, että tämähän on ihan... Lähetään nyt alustavasti siitä, että meidän puolesta, Harri, älä hermostu, että mehän tuota... No, mutta siinä on sitä takuuta jäljellä ja mä nyt haluan olla tiukkana, että nyt katsotaan se tilanne, että... Aivan oikein asiakkaan puolelta toimittu, että ollaan aktiivisia saamaan tilanteeseen ratkaisutoleranssia niin ikään ja distanssia. Niin. Mutta että kun tosiaan me tarvitaan tähän nyt jonkunlainen asiantuntemus, niin onko sulla tuota joku tuota ratkaisu tähän, miten me voitais nyt tehdä näin alustavasti meidän puolesta tälle tilanteelle? On, pannaan tämmöset, niin 4 tämmöistä kiristettää siihen niin kuin... Joo, tuota, päällykäinen kiristää 4 tuommoista siihen niin alustavasti. Ja se on, mä luulen, että se on vaan koe sitten niin kuin väliaikainen ratkaisu, että kyllä se sitten selviää, mikä se syöntiongelma on. Että. No toiko ota se toi Harri matkaan ja menkää tuota ja näin. Tästä lähdetään rakentamaan tilannetta ja mennään suoraan rohkeasti tilanteisiin. Katsotaan totutta peiliin, eihän se muuten siitä koskaan ratkea. Niin. Sinne vaan nyt. Hyvä on. Joo. Mutta tämä on siis väliaikainen. Tämä on väliaikainen ratkaisu, kuten jo sanoin, meidän puolelta ainakin. Niin... Pannaan katsoa siihen bensaletkuun ympärille 4 tämmöistä. Niin... Toimiiko se? Toimii.